Huomenta kaikille, se on tiistai ja aamu rientää, pitäisi lähteä kohta liikkumaan ja pyöräilemään, mutta mennään heti kun mä saan ton. Ja sit jos mä lähden kohta pyöräilemään, niin mä jätän sen kyllä sitten kesken ton, kun ton pystyy onneksi jättämään kesken ton. Videon pystyy jättämään kesken, eli onneksi ton editin voi jättää kesken ja mä sitten editoin sen loppuun sitten, kun mä haluan hinkata sen nyt. Mä vähän jos joku ihmettelee, että mä hienosäädän sen vähän, teen sillä jännästi. Mä haluan sen tehdä sillä jännästi. En mitään erikoista, mutta teen sillä jännästi sen. Niin sen takia tässä on nyt menee aikaa tällainen pirusti. Niin. Ulkona ei tuule ja kaikkea. Ja mä tein yhden jutunkin tossa. Kuvasin yhden videopätkän, mutta ei siitä sen enempää nyt vielä. Onko se tämä? Ai suakutti, mä löin selkäni. Saatana, mä löin selkäni. Tässä touhutaan niin saatanasti, niin tapahtuu kaikenlaista, kun tässä touhutaan niin saatanasti. Olin saanut eilen taas Tex Willeri. Katos nyt miltä vuodelta. 2000 ja toinen numero. 2000 Tex Willeri toinen numero. Millennium. Siinä meinataan ampua Tex Willeri. Sitten oli tämä toinen kausi, Rakkautta ja rimakauhua toinen kausi. Ja sitten oli Pavarotti, Inte Pavarotti, Pavarotti, Rotti, Paviste Rotti.